Mä etsin oikeeseen kulmaan. Ui pertele! Oho! Mä en haluuko enää. No mene nyt hyvä mies. No. Siivitään sen. Sitä oikeaa taita, mä etsin kulmaan siinä. Three mid. Se ihan kulmaa saattaa olla käppi. Kulmaa siinä pitäis olla pieni käppi ehkä. Näytä siinä on fihu! Siinä on fihu! Siinä on fihu. Vai. Se...